Moi taas Esko TV-kanavalta. Ja nyt tässä pistetään Petteri vähän sen pinteeseen siinä mielessä, että nämä on niin kuin tämmöisiä mun keksimiä juttuja tai ajatuksia siitä. Ja nyt tässä on vähän niin kuin politiikkaa kysymyksiä ja nimenomaan Sanna Marinista. Sä et ole viime aikoina kuullut hirveästi, ei Sanna Marin ole kauheasti ollut esilläkään. Mutta mites Petteri, olet kuullut Sanna Marinista viime aikoina? Are you listening? Damn. Ja tämäkin liittyy Sanna Mariniin ja hallitukseen siinä mielessä, että Sanna Marinin hallitus on miettimässä sitä, kun EU on alkamassa ennallistamaan metsiä. Ja tarkoittaa suomeksi sitä, että Suomi joutuisi palaamaan 50-luvulle metsissä, eli soiden kuivatus lopetettaisiin. En sano sitä, että siellä olisi tehty vääriä asioita, mutta se, että kaikki mentäisi taaksepäin, 70 vuotta taaksepäin siitä syystä, että Keski-Eurooppa töpeksi näissä asioissa aivan hullun lailla tässä viimeisen 50 vuoden aikana tai 70 vuoden aikana. Suomi taas on hoitanut metsänsä hyvin, peltonsa hyvin ja kaikki muu. Sehän tarkoittaa sitä, että osa pelloista jouduttaisiin metsittämään. No ei sekään välttämättä ole huono juttu, jos on huonot pellot ja niin edelleen, mutta kuitenkin niin tämä on, mä en tiedä, sä et ole varmaan kuullut tämmöistä ennalla listamisjutusta ja moni muukaan ei välttämättä kuulu. Niin, kyllä tässä taas vähän oppii uutta jo. Joo, se on. Miksi se mua kiinnostaa on se, että Sanna Marin on osin vastaan sitä ennallistamista ja mun mielestä vihreät kannattaa eniten sitä ennallistamista, mutta me emme saa antaa EU:n määrätä. EU ei saa määrätä meitä tässä asiassa. Ruotsi on jo ottanut jo kielteisen kannan tuohon ennallistamisjuttuun ja Suomen pitää tehdä aivan sama homma. Eli ei sössitä tätä nyt oikeasti, vaan katsotaan, että se mikä on Suomelle hyvä, niin me tehdään. All right. Niin, tämä oli oikeastaan tässä tämmöinen lyhyt tämmöinen katsaus politiikkaan, koska tätä aina multa välillä kysellään, että mites politiikassa ja niin poispäin, niin vaikka itse en ole sillä hirveän aktiivisesti, olen mä yhden lautakunnan varajäsen vielä, mutta yksi toisensa jälkeen, ton sote-uudistuksen jälkeen mun jutuista niin poistuu pikkuhiljaa taustalle ja mä siirryn niin kuin eläkkeelle näistä lyhyistä neljästä.